Maria Lehtonen, Junior Sineen vastaava tuottaja. Mistä Junior Sineessä on kysymys ja mitä on odotettavissa siellä? Junior Sineessä on kysymys elokuvista, työpajoista ja koulutuksista. Ja niitä on tarjolla kaikille niin kuin ihan päiväkoti-ikäisistä lukioikäisiin saakka. Sitten nämä koulutukset on tietenkin niin opettajille. Siellä on kaikenlaista tekemistä, on niin kuin elokuvan katsomista ja sitten on myös niin kuin sen elokuvan käsittelyä niin kuin kulkua jälkeenpäin. Sellaista elokuvakasvatustyötä myös mukana. Onko se koko tämän viikon kestävä homma, että siellä voi joka päivä tulla tekemään jotain? Ja nämä varsinaiset niin Junior Sinen näytökset, eli päiväkoti- ja koulunäytökset, mikä onnistuu ensi viikon maanantaina ja huona ensi viikon perjantaina saakka. Mitä siellä näytöksissä sitten on luvassa? Siellä on paljon hyvää elokuvaa, tuoretta eurooppalaista elokuvaa ja sitten on näitä kotimaisia uusintoja. Ja tänä vuonna meillä on erityisen paljon dokumenttielokuvaa, missä on tosi kiinnostavaa, että toivottavasti tulee paljon katsojia kanssa. Olisiko jotain esimerkkejä heittää, mitä siellä näytetään? No kotimaisista on pakko sanoa, koska rikkaa niistä ihan hirveästi. Siellä on muun tämä ihana kesäni sudenkorentona, joka kertoo tällaisesta sudenkorentoja jahtavasta Miikasta. Se on aivan ihana kertomus tämmöisestä erikoisesta harrastuksesta ja tämmöisestä niin kuin ihmisestä, joka niin kuin vähän lähestyy maailmaa eri tavalla. Ja sitten toinen ihana on tämä Hobby Horse Revolution, joka kertoo keppihevosharrastajista. Aivan ihania hurmaavia nuoria naisia siinä pääosassa. Sitten noista ulkomaisista elokuvista, niin siellä on aika paljon saksalaista elokuvaa esillä. Ja näissä ulkomaisissa on niin kuin kanssa teemana aika paljon tämmöinen niin kuin erilaisuus. Et on niin kuin fyysistä erilaisuutta ja sitten on vähän tällaista, että on erilaista kulttuuria esillä. Ja sitten kanssa tämmöistä, että miten niin kuin maailmaa voi katsoa niin kuin eri tavalla. Että vähän ehkä viesi tällaisen nuoren katsojan pois siitä niin kuin tutusta ympäristöstä, missä hän on niin kuin tohtunut liikkumaan ja olemaan. Yes. Kiitos. Kiitos.